Saksis ohde täällä, tervetuloa uuden HD-videon pariin pitkästä aikaa, eli muutaman päivän tauon jälkeen. Ja tänään sitten, viimeistä kertaa nyt ennen jonkinmoista taukoa, varmaan muutaman päivän tauko tulossa videoista ylipäänsä, koska tämä video on kuvattu 12.10., joka on lauantai, mutta tämä tulee julki sillä seuraavalla viikolla todennäköisesti. Mikä, mä en osaa sanoa yhtään minä päivänä, tiistai, keskiviikko, torstai, todennäköisesti joku näistä, jos se ei perjantaikin. Mutta niin, tällä viikolla niin ei mikään hirveä rytmi näissä ole tietystä syystä, mutta ei mitään, perusjuttua tänään farmilla, ei mitään kummempia suunniteltuna, ja me katsotaan vähän, että mitä me pystyttäisiin saamaan, vai pystyttäisikö saamaan yhtään mitä aikaiseksi. Eli jättäkää tykkäys ja tilakkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt, ja me mennään vähän sen inspiraation mukaan, katsotaan mitä me tehdään tänään meidän farmilla. Ei sen kummallisempaa. Pekonipiirakka on meillä valmiina, muffinsia löytyy, ja me voitais nyt heti välittömästi, niin se mitä mun on pitänyt kauemman aikaa tehdä, niin meidän pitää saada ehdottomasti lisää noita karhunpatukkapensaita, että minkä takia meillä on täällä koriste. Okei, miksi mä saan tuon ilmoituksen nyt? Mä oon kattonut ton. Se oli oikeesti aivan farsi. Lakapuoli ei uskaltanut mennä sinne koko face-to-face-hommaan. Mä en tiedä mikä sillä taas oli ongelmana. Big Rider statue. Supercell ID koriste. Toi on siisti. Toi ei voi muuta sanoa. Mä en tiedä mihin se kyllä, ei se kyllä tohon sovi, mut menkö nyt siihen. Me ehkä katsotaan sille kohta parempaa paikkaa. Otetaan nuo hunajakennot tosta pois. Pystytäänkö me pyytämään apua näistä missään? Tossa pystytään, tossakin pystytään, tässä. Ja sitten siinähän se olikin. Näin. Eikä siinä siis sen kummempia. Koko ajan tulee uutta, kun se on vaan toi mun avunpyyntö, mutta mä aina katon sen kuitenkin, koska... Joo. Muna sushi suomeksi sanottuna. Meillä on kaksi sitä valmiina niin kuin ihan jägäreillä. Mä en yhtään kattonut, että tarvii tähän laivaan. Tehdään ne nyt. Ei se ole kyllä, varmaan huono valinta. Katsotaan, jos me löydettäisiin porkkana eli pupuruokaa tuolta sanomalehden puolelta. Eipä tietenkään. Okei. Aletaan valastaan. Niin, ne karvatukat. Nyt ennen kuin me unohdetaan se. Niin tosissaan tää video on semmonen, että te vaan näette mun peruspelaamista, että mä en oo mitään niinku erikoisia. Näette vähän millä tyylillä mä pelaan ja mä en oo suunnitellut mitään sen kummallisempaa. Nämä mä lähetän aina hemmettiin, koska nää niinku hinnat millä nää pyytää näitä, niin ei oo vörtti, ei missään nimessä pyytää tosi halvalla niitä. Okei, meillä on villaa ihan kivasti, 4810, mennään näillä huiveilla nyt, kun talvikin tekee tuloa ja mulla äänikin vähän sen kunniaksi on taas vaihteen koetuksella ollut. Okei, tehdään näin tomaattimehuja, koska me voidaan, tai siis koska se on ainoa mitä pystytään tekemään, paitsi noin porkkana, mutta mun säästän noita porkkanoita nyt. Se olisi kiva, jos me saataisiin niitä lisää. Yksi juttu, mitä mä voisin katsoa, mä olisi tuo mun kylän designi Halloweenia varten, koska siis muutenkin ne koristeet, Halloween koristeet. Mä oon justiinsa tämän designin tehnyt, niin kuin mä tein sen timelapse-videonkin, niin mä en ala mitään kokonaista designia tekemään, mutta jos mä pystyn niitä, Halloween koristeita, niin ylipäänsä sovittamaan, eli adaptoimaan tähän, adaptaan tuohon designiin, niin sitten mä ehdottomasti teen sen. Okei, otetaan nyt nää keskittyneesti tähän. 10 pensasta tulee lisää yhteen sen. Noin puput on vaan tuossa. Fluffy Bunny, mä en oo edes nimennyt tätä. Mitäs mä nimeltä? The subscribers. Oho. Mä kirjoitin sen väärin. Joo. Se on nyt noin, älkää valittaa. Eli jos te ymmärrätte ja jollain tiedätte, mitä se on suomeksi. Mutta on tärkeä asia maailmassa. Enkä siinä
kermaa tulille. Hyvä näin. Ompelukone. En ole mikään hänen ompelukoneen mestari, mutta aika monihan sitä on kuitenkin ompelukoneita rikkonut alakouluaikoinaan. Eikä siinä mitään se ihmeellisempää ole. Mut se, joka on rikkonut 2, niin niitä sitten prosentit pieneneekin. Miksi mä en saa näitä nyt, näitä ilmoituksia, kun mä aloin rekordoimaan? En mä jaksa niitä ottaa poiskaan tää olla. Okei, mansikkahillo. Me voitais myydä noita meidän mansikoita. Koska tosissaan mulla on mansikkatehtävä tulilla. Ja tää on hidasta kuin mikä, koska vielä on 2 tuntia 19 minuuttia jäljellä. Mutta meillä on tässä aikaa 1 tunti 20... Anteeksi, 1 päivä 21 tuntia, joten me saadaan tää kyllä tehtyä. Mutta se meille ei jää mitenkään hirveästi aikaa sitten tehdä niitä loppuja tehtäviä. Mä näytän kohta ton Derbyn tilanteenkin. Miten meillä siellä menno. Voin sanoa sen, että ihan positiivisesti mennään tähän mennessä. Voidaan oikeastaan myydä melkein kaikki meidän mansikat, kun tuolta on sitten kuitenkin tulossa taas ihan liikaa lisää, niin tehdään näin. Eli 6439 pistettä. Mä näytän nyt tämänkin. Eli siellä löytyy Lexie, tehnyt 7 tehtävää. Hän tyri pari niistä, mutta silti niin ihan hyvä, ihan ok. Okei, kokonaistulos. Hänelle aurinkofarmi 5-7 tehtynä 1572, mutta hänellä on tosiaan 2 tehtävää jäljellä. Hän tekee tällä hetkellä tämmöistä tehtävää, todennäköisesti saa sen tehtyä. Sitten löydyy minä. Joo, ja mulla on tosiaan 3 tehtävää jäljellä. Tämä mansikatehtävä on yksi niistä, eli mulla on mahdollisuus vielä kerätä 960 pistettä lisää. Ja suunnitelmissa on ehkä aloittaa tämä tavararekkatehtävä sitten tämän jälkeen, jos mahdollista. Sitten meiltä löytyy täältä vielä Sheri, jolla on myös vielä tehtäviä jäljellä 3 kappaletta. Hän on yhden tyrini, mutta hän toisaalta tekee vaan 320, joka on hyvä. Ja sitten löytyy Sunfarm, jolla on vielä 5 tehtävää itse asiassa jäljellä. Mutta hän pystynee myös tekemään ihan hyvin. Ja sitten löytyy hän, joka on tyrin yhden tehtävän ja tekee tällä hetkellä tämmöistä hampurilaistehtävää. Saa nähdä, miten hänelle siinä käy. Joten me ollaan, unohdinko me näyttää sen, me ollaan tällä hetkellä siellä 3. Okei. Kärki menee täällä, Sweet Delights, 786. Me ollaan noin 700 points noiden johtajien takana, joten me pystytään siihen. Me pystytään ottamaan se voitto. Se mikä oli muuten tosi hieno nähdä, niin meillä löytyy täältä sitä. Meillä löytyy täältä sitä supporttia, sitä uskoa löytyy. Meidän apujohtajilta siihen, että me pystytään tekemään se. Se on niin kuin mitä mä haluan nähdä. That's what I like to see. Mitäs me teemme sitten? Mikäs tapahtumat on käynnissä? Town Visitor bonus. Kylävirailija bonus. Erikoisen XP-viikon. Tai erityisen XP-viikon viimeinen tapahtuma, kaikki kyläviralijat, jotka palvelet, niin ne antaa tupla XP-tä ja mainepisteitä, eli niitä sydämiä tänne kyllään. Meillä on Lapio. Yksi juttu, minkä mä haluaisin ehdottomasti, multa puuttuu tästä enää tää yksi länttimaata, mitä mä en ole vielä niinku hankkinut itselläni, sit puuttuu tietysti tää ranta täältä. Mutta se on seuraava tämmönen iso projekti, mitä mä haluan niin kun saada eteenpäin. On nimenomaan tää, että mä saan tänne kyläänkin lisätä väylää. Mennään katsoa nyt tänne kauppaan. Noni. Arvokkaas taas painoinko mä oikeita nappia. Mennään takaisin. Niin katsotaan mitä täällä löytyy niitä halvekoristeita. Kai ne on tullut jo. Kai ne on tullut jo. Kaikki eri mukaan ne on tullut jo. Onhan ne tullut. Eli meiltä löytyy. Kuulkaas, vaihdetaan sitä kieli suomeksi. Taas vähän nappi. Suomi. Ja anteeksi. Mennään nyt uudestaan tänne. Täältä löytyy kurpitsalyhti, jota meillä on 6 kappaletta. Löytyy karkkipata. Jos me laitettais tää... Me voitais laittaa, onks meillä kaivo? Vaikka se nyt Halloween liitykään, niin mulle tuli vaan mieleen semmonen juttu, että me halutaan tänne kaivo. Mistä se saadaan se? Meillä on 2 varastossa. Me heitään se tuon kylän keskelle, tuommoinen kaivo. Se jotenkin kuuluu tähän. Sitten me heitetään tänne ympäriinsä aika randomilla puita. Vähän eri värisiä puita ja näin pois. Me saadaan vähän semmoista tunnelmaa siihen. Ja näin poispäin. Mitäs muuta siinä? Onks näille? Heitetään vielä nyt pari lisää. Saadaanko me tuonne taakse joku vielä?
Me voitais hoitaa tähän riviin kanssa niinku näitä useampi. Näin. Me jätetään tohon toi väli. Joo, itseasiassa kyllä. Joo, itseasiassa kyllä. Meillä on varmaan kuponkeja. Joo, joten me tehtiin nyt noin. Ai kun tää ei mahu tuohon. Meillä ei ole kyllä tuo teidän tietenkään. Tuo nyt jotenkin. No joo. Tuossa on nyt. Kato. Tää on se hieno asia. Tää on se hieno asia. Koska nää kulkee tästä portista. Kato näin. Tää on ihan hieno itseasiassa. Tää on ihan hieno. Mikä hänen nimensä on? Nikolas. Okei. Okay. Joka kauppa. Siis se ei ole sen sukunimi, se oli vaan se, joo. Porttia kehiin. Meillä on jossain täällä joku hieno portti, eikö se ole? Ruusukaari. Pitäisikö mun käyttää timantteja? Eikö noita kuponkia tohon vai ei? Kun mä kelasin, että meillä on jossain... Onkaan jossain nyt tota... Semmonen japanilaistyylinen. Mikä se on? Mikä se on sana? Se on japanilainen portti kuitenkin. Mä en nyt saa sitä sanaa päähän, niin mikä portti se on. Kyllä te ehkä tiedätte, mistä mä puhun. Tää just. Joten me voitais... Saadaanko me käännettyä tää? Kyllä, kyllä. Kyllä. Meillä ei ole karvatuvoita hänelle nyt. Ei voi mitään. Ei voi mitään, ei voi mitään. Miksi mä menin takaisin? Koska mä haluan olla vielä kylässä ja mä haluan jatkaa tätä mun hienoa design operationia. Mä haluan nyt saada tästä vielä hienomaan tästä meidän kylästä. Koska nyt tosiaan on ihan hienosti tuo hautausmaan. Ei, miksi mulla on täällä jotain jouluvaloja? No oikeesti ollaan varmaan viime joulusta asti tässä näin. Ja nyt on seuraavan vuoden lokakuun. Ja mua ei ole oikeesti kiinnostanut niin tota, ottaa näitä pois koko vuoden aikana. Mennään nyt. Ja koskakohan mä oon oikeesti viimeksi niin kuin, sisustanut, tai siis antanut uuden designin tälle mun kylälle? En tiedä. Voisi kuvitella, että koska mä oon ahtanut noin kaikki sillä niin viimeksi kun mä oon tehnyt tän, niin mulla ei ollut laajennettu takaa näitä mitään, koska ne on kaikki tälleen. Itseasiassa, tän tyylinen design, sit kun Halloweeni menee ohi, niin voisi olla ihan kiva oikeesti. Tässä on hyvä inspi, ja tää oli ihan hieno. Varsinkin kun meillä on enemmän tilaa käytössä tuolla takana, niin me voitais tehdä sekin. Okei. Okay. Joo, me osetaan vielä nyt nämäkin pois. Mennään se editmo, ei mennäkään editmoodiin, se on tyyli. Se on niinku... Ei, me tehdään tää ihan niinku näin perinteisellä tyylillä. Mistäs me saadaan meille nyt hautausmaan aitaa? Timanttia mä en voiskaan siihen käyttää vaikka haluaisin, koska mulla on vaan yksi ainut semmonen. Mä vasta huomasin, että mulla on oikeesti aika hienoja koristeita, mistä mä en edes tiennyt mitään. Kuten esimerkiksi aurinkokello. Oho, mistäkö mä oon? Hieno, vaikka mä en tiennyt, että mulla on tommonen. Okei. Hakkuupölkky. Se vähän haukkuu mua, mutta ei voi mitään. Pistään se nyt silti siihen. Hänen eteensä. Nyt se näyttää siltä, että se niinku se kirves on niinku lähtee siitä sen. Mut tota, ei voi mitään. Tuosta pitää ottaa screenshotti tuosta äskeisestä. Se olisi ollut oikein hieno. Jooseppi, myyjä. Okei, asiaan. Mitä muuta? Anteeksi, mitä muuta? Me saadaan. Kun mulla jossain oli sitä hautaus... Noni, kaksi! Kaksi sitä. Ei kun joo. Odottakaas nyssi. Meillähän on sitä täällä, farmilla. Oi. Ladataan. Windowsia päivitetään. Tämä saattaa kestää useita minuutteja. We are back. I figured it out. Eli meillä on täällä tätä aittaa. Ja vaikka tää on tässäkin ihan hieno, niin me halutaan se nyt tonne meidän kylään. Me heitetään tähän joku muu aita välittömästi tilalle. Koska meillä on tuolla toisella puolella köysiaittaa. Niin jos me saataisiin sitä samaa tänne. Heitetään tänne ne aidat. Näin. Köysiaita. Meninköhän mä jo ohi? En, koska se on tässä. Niin vedetään tästä nyt rivi semmoista. Sen jälkeen mennään takaisin. Koitetaan saada joku hieno Halloween-designi, koska noin kylä ei oo mun vahvin alue. 67 farmileveli ja sitten 14 levelinen kylä.
niin se kylä ei siinä niinku mitenkään kukoista, sanotaanko näin, että se voisi olla korkeampikin meikäläisellä. Aika hitaalla käydään taas. Ulkoas nyt mä koitan nyt kaikkea, mut kun ei tää, vaan me päästään tonne viimeiseen, eli se tarkoittaa, että siellä on jonkinnäköinen yhteys, mut sit tää viimeinen... Kyllä. Se onnistui. Chick. Okei, kiitos, kiitos. Mennään tänne. Ei, kun tää on tää. Kun täällä on nyt silti vielä nää, koska se peli, se muisti tai mikä onkaan koodaus, niin pätkäs tosta kohtaa, kun toi netti meni poikki. Nyt mun täytyy tehdä tää uudestaan. Ei kiva, ei ollenkaan. Arvakkaa mitä mä en tee tuon myöhemmin offscreenin ton aidan laittamisen, mutta nyt me valtetaan toi. Sitten mennään tänne. Näin, 8 kappaletta. Mä mietin, että jos me annetaan ton olla tossa ton kivipolu, me jatketaan tätä polkua. Odottakaa nyt tänne hidasta puuhaa tosta. Niin mä väittäisin, että tää ei oo tyhmemmän näköinen, paitsi että tuossa on tommonen vessapaperirulla vaan tiellä. Mä en tiedä, mitä se siinä tekee, mutta tää on se pois. Sitten taas scrolling down. Sitten toi menee tohon. Eikö nyt se blokkaa taas ton? Mulla on täällä tämmönen, juu, tää voitte kertoa varmaan niinku jyykäntelle, että mä en oo tehnyt tälle kylälle yhtään mitään sitten viime joulun, että tota. No, parempi myöhään, kun ei milloinkaan tehdä tää uusiksi. Me tarvittais kyllä lisää tätä, tää on niin hienoa haittaa, mutta tota, ei voi mitään. Se loppuu vähän hassusti. Jos me oltais saatu se edes tähän, tälle puomille asti menemään, niin olisi ollut kiva. Mitäs muuta me sitten tähän tungetaan? Niitä Halloween koristeita ylipäänsä. Jos mennään tonne kalenteriin, missä se on? Tässä. Okei, karkipata. Sitetään vähän kurpitsaa sinne ja tänne. Näin, näin. Ja sitten vetäis tänne päin kans tohon vaikka. Mitäs se? Hautakivi. Tää on joku uhkaus todennäköisesti, mutta heitetään se nyt kuitenkin tähän, tuota, ettei se tuota huonoa onnea. Tuolla vähän takana, ehkä se saa ollakin. Hautalyhty. Nää on hienoja meinaa. Hienon näköisiä. Nää sopii tähän teemaan, koska ne on samaa väritystä kuin toi hautausmaan aita, mikä on siis... Hemmetti, kun tää on tiellä tää lihava kaveri tässä näin. Mene pois. Nee. Minä houkuttelin hänet menemään rantakahvilaan, niin johan lähti. No niin, jos me laitetaan tää tähän päätyy, siis me käännetään tää ympäri, niin tää kummin päin se on parempi. Ehkä näin päin kuitenkin. Ne Robert Suurmestari. Okei. Okay. Nauraaksen mun designille. Oikeesti, mikä hänen nimensä on? Leonard, no niin. Leonardo, mikä se on? Da Vinci. Toinen hautalyhty, se saa mennä aika randomilla vaikka nyt tähän. Mä en oikeastaan tiedä yhtään, mitä mä teen. Kurpitsa jalusta. Okei, okay. Menkö siihen? Sininen hauta-arkku. Okei, okay. Ei. Sitten tulee jo joulu seuraavaksi. Mitäs muuta me laitettais tähän? Tässä muutama laitettaisiin. Me voitaisiin kyllä nyt uhrata muutama meidän noita kalliista lanteista, niin näihin, koska nämä on oikeasti ihan hienoja. Koska nyt meillä on sitä rahaa, niin kuulkaas nyt tämän kerran vaan. Tämä näyttää aika niin kuin positiiviselta. Okei, mun rahat. Mä en edes halua katsoa tuonne oikeaan yläkulmaan, miltä mun rahat johon näyttää. Nyt me ollaan alle 200 tonni. Ja mä sanoisin, että se näyttää ihan positiiviselta. Me voitais tehdä asioita paremmin. Paljon ne maksaa ne kurpitsat? 5 000 pala. Okei. Okay. Kuulemme. Me aina mennään kohta niinku nollille. Tässä nyt tuhlataan vähän rahaa, mutta... Tai ei mitään vähänkään, vaan aika hemmetin paljon, mutta... Tämän kerran nyt vaan. Oon mä tämän ansainnut tämmösen pienen ilottelu. Koska on ihan hienoja. On ihan hienoja. Timanttia taas ei oo mitä tuhlata. Mä sanoisin kuulkaas, että tää alkaa näyttää Halloween-designilta jo. Mut jotain tästä vielä puuttuu.
ehdottomasti jotain tästä vielä puuttuu. Mitäs me laitetaan tämän viimeisteltäis tää design? Otetaan ihan kaikki täältä, mitä vaan on saatavilla. Tästä. Okei. Pysäydytään, jos tulee joku hyvän näköinen, mikä voisi sopia tähän väritykseltä jotenkin vaan. Jotenkin vaan voisi sopia. Pysyn sitä kirjaimista tekee jotain. Mä en tällä accountilla ole itse asiassa saanut sitä toista y:tä. Eiks niin? Joo, mä en oo saanut. Heideissä sanassaan on kaksi y:tä, mutta kun mä en onnistunut missään vaiheessa saamaan tällä käyttäjällä sitä viimeistä välivaihetta siinä tapahtumassa, missä ne kirjaimet olis saanut, niin voitte kuvitella, että mua närsyttää sitä. Heikin kukko kakku, se on hieno, mut ei nyt. Ei sovi tähän. Mulla on yksi oja, okei. Okay. Okei, okay. Messie. Oho! Maa vietiin sulta jalkojen alta ja toinen tuotiin tilalle. Mikä toikin vitsin tarkoitus olisi olla eivän surkea, kuten lähes aina. Tappara ässät, maalikooste, suositus. Ai. Täytyy kyllä kohta. Löytyykö täältä oikeasti mitään? Mä muistin sen, että täällä olisi ollut nuotio. Kun mä en muista yhtä. Oliko se kolikoilla? Vai timanteilla? Kai se oli kolikoilla. Onko mennä nuotio saatavilla? Koska se ehkä sopisi tähän vielä paremmin. Jos kuvittelet pistäväs vaikka oot pimeässä, hämärässä huoneessa ja vaikka pistät näytön kirkkauttavia vähän niinku pienemmälle. Siellä täytyy olla sitä valoa, mutta missä on mun nuotio? Tossa. 19 varastus. Miksi mä huomannut äsken? En tiedä. Tää tulee täyteen kaikkeen, mut me saadaan tästä aika positiivisen. Ja tämmösen niin sanotusti eloisan näköinen, ja se on hyvä. Että täällä on sitä liikettäkin, koska useamman tuossa koristeista on vaan paikallaan, mutta tää nuotio, niin noi liekit tosiaan liikkuu, niin on hieno nähdä. Hieno koriste tää nuotio. Tila ei riitä. Ei väkisi. Mahtuisiko tohon väliin? Joo. Tästä välistä puuttuu vielä. Heitäs tuohonkin. Sitten meillä on vielä kaksi. Näin kuulkaas. Musta tuntuu, että me ollaan saatu ihan ok. Jos te haluatte tosiaan tulla ihastelemaan tätä. Tai ottaa jotain inspiraatioa tästä. Ja tehdä oman kylädesignin, niin kaverikoodi löytyy tästä, hashtag 8YUGGGU89, ja ei kai mulla sitten enempää. Tosissaan naapurustossakin on muuten yksi paikka tällä hetkellä vapaana, jos katsotte sitä ja etsitte naapurustoa, mihin liittyä, niin 29 jäsentä, eli yhdelle on tilaa, kuka tahansa voi liittyä, mutta vaatimukset on tietyt, eli kisaa, jos ei ole pakko osallistua kisaan, mutta jos osallistut, niin 1500 pistettä kautta viikko on minimi. Mutta tosissaan ei ole pakko osallistua. Mutta näin poispäin. Toivottavasti näemme, jos et jo ole täällä. Ja tosissaan niin videoita nyt seuraavina päivinä todennäköisesti ei tule. Saa nähdä. Älkää odotako liikoja. Saattaa olla, että vasta silloin sitten niin kun sillä viikolla, mikä alkaa, kun meidän sekapäivä, niin vasta silloin saattaa tulla seuraava. Mä en tiedä. Mut mä olen nyt järjitellut tarpeeksi. Kiitos oikein paljon, kun katsoit videon. Jätä tykkäys, jos pidit. Ja tilakkaan, jos ole sitä vielä tehnyt. Ja anna halutessasi rakentavaa palautetta alle kommenteissa. Peace.